Jani, joo. Voi saatana! Malauta! Voi vittujen kevää! Saatana! Painu helvetti! Thank you.
Jumalauta! Satana! Vitu pohjattu. Vittu! Me vittu! No, ei jaksa kattoo sun naamaas. Perkele! Noni, joo.
Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä.
saatana! Voi saatana! Perkele! Dorka. No niin, joo. Painu helvettiin. Joo.
Mene vittuun. Vitun mulla. Voi vittujen vittu! Vitun dorka.